Eli Huutonetistä ostoksia olen tehnyt. Tämä on muuten hyvä maksikassi, 1,50. Pystyy hyvin, mahtuu isompiakin paketteja vielä, kun on tämmönen vivitysjuttu. No joo, yritän saa... Jähäs, miten sen saisi? Kuulun. Tosiaan Xbox 360. 11 euroa maksoin tästä. Saas nähdä, onko toimiva ja onko siellä mitään sisällä. Yritetään avata tästä tällä mattoveitsellä. Sieltä. Täältä. No nenä alkaa taas vuotaa, se on ollut tosi huonossa jamassa. Mä sensuroin mun nimeni, koska mä näin ketään ulko-ovelleni. Jaha, on pakattu ainakin hyvin. Tuossa näyttäisi olevan sauma ja kaikki piuhat ja koneen naarmuille siitä heti. Hankala aina yhdellä kädellä. Mutta aika hyvin se aukes. Kattokaa, kun hieno tuikun mä oon tehnyt. Tää on tämmönen tuikkujuttu. Se oli kerran haaliennut, kun mä otin kaljapullo. Velvestä se ei ollut siksi. Niin mä ajattelin, että sinne laittaa kynttilän sisään. Se on ihan toimiva systeemi. Ja tosi uniikki. No, vielä hyvin ainakin pakattu. Säästän varmaan paketinkin pakkaustarvikkeet. Mulla on muutamia juttuja. Okei, sieltä ainakin virtajohto löytyy. Avataanko sekin ihan tästä tällä? Varovasti tietysti. Ei aukea millään. Okei, me avataan se myöhemmin. Mut siinä on virtajohto ainakin. Tää näyttää... Mä en tiedä minkälainen virtajohto siinä Xbox 360-sessä eessä on. Pää ei näytä ainakaan perinteiseltä. Muuten toi tietokonepää näyttäisi olevan. Se on controller. Vau. Wow. Wow. Aika hyvä näppituntu. Siis 11 euroa oli konsoli, ohjain, virtajohto ja yksi peli. Yllättävän hyvä, melkein uuden veron. Katos. Tää ohjain jo maksaa 20, ellei 30kin ne pyytää joskus. Huhhuh. Niin, 11 euroa konsoli ja 7 euroa posti. 18 euroa. Olisi maksanut jo 18 euroa pelkästään sit konsolista. Mä luulinkin, että sillä oli, niin kuin mä sanoinkin tässä pelivideossa, 16 euroa posti. Mä meinasinkin, hää, mutta sitten se pyyski sähköpostilla, että 11 euroa plus 7 euroa postit. No sehän passaa, mä sanon. Ja maksaa. Tää mulla on, ehkä siskon pojat saa siitä. Mä otan vaan, mulla on tuolla itsellä, niin mä otan se paremman versio tietenkin itselläni. Mutta tällä me testataan sitä sitten kohta puoliin. Ihan hyvä kuntoinen peli sekin. Ohjeetkin näkyy. Jos siellä on koodeja, niin ne saatte kyllä ottaa ihan vapaasti. Nää on varmaan vanhentunut. Siinä on jotain. Jos haluatte käyttää, niin käyttäkää. En mä tätä kuitenkaan missään tee. No niin, menee tänne. Menkääs nyt sinne takas. He. No, laitetaan se meidän. Mulla on tossa katon Sega Genesikseen. Mikä on täällä? Reflektiä. Täällä on itse konsuli. Sinne meni luutikko. Siellä on volitsioni laitettu. Että mä saan sen tästä ihan vaan. Hyvin varovasti. Ei hitto, tää on hidasta, jos mä rupeen tuolla. Täytyy yrittää tosta ulkopuolelle vetää. Sakset ehkä toimis tässä paremmin. Jos löytäis vaan sakset. Mä oon toki jo kotikaljapusseja avattu.
Kyllä. Siinä on kotikaljaa kehkeytymässä 9 litraa. En halua leukia tiskiä. Paketoitu ainakin erinomaisesti. Lähinnä tässä jännittää se, että onko tämä nyt toimintaan. Sillä ei nyt niin hirveästi ollut sitä positiivista palautetta. Mutta jos ihmiset ei tee jollain, niin ne antaa vaikka 10. Tuossa ei se ole arvokas sille, mutta juurikin minulle se voi olla arvokas. Ja sehän tässä. Mä näytän mun uuden pelinurkkauksen. Mulla on uusi vanha TV. Uusi minulle, mutta vanha jollekin entiselle. No, fit, what, what? Tähän on yhteisesti hyvä suojapaperi. Kas nyt. Oi, oi, oi. Naarmia siinä on pikkusen, mutta onpas se siro verrattuna. Ai, ai, kun nätti. Mites päin tää kuuluu? Näin. Hetkinen. Näin päin. Sellainen. Tämä pitäisi olla se viimeisin malli tuohon Xbox 360 ennen kuin se tuotanto lopee. Lähinnä, että kuinka hiljainen se on. Ja toinen lähinnä, että kuinka paljon tässä on kiintolevytilaa. Että jos tässä on 4 gigaa, niin ei sen paha. Onhan siinä armu. Vai onko se liikaa? Otetaan vähän rättiä tuosta. Hyvin kuivalla. Paskan erää pitäisi vaihtaa. Kaikki on huonoja. Tänä, nyt kohta pitää muuten mennä leipäjuomaan. Mä jankkaan sen koko. Kyllä ne naarmuja on. Ihan tommonen kevyt tuonne taakse. Ei uskalla mennä tästä edestä. Ei tiedä mikä yksinäinen varvinvetäjä. Tosiaan tossa kun toin tätä ja pyöräilin siitä yhden eukon ohi. Et aio päälle, meinas sanoa siihen. Meinas pilaa mun päivä. Sitten mä ajattelin tätä Xboxia. Sitten ei mennyt päälle. Naarmuja on päällä, mutta jos tää on hiljainen, niin se hiljaisuus on hyvä, jos on huono herra. Katsotaan takapaneelia, niin tässä näyttää. Siinä on ainakin erilainen virtajohto, joo. Mä luulisin. Toi pyöre on se virtajohto. Muuten siinä on HDM. Sitten siinä ei ole sitä komponentti. No komponentti, komposiitti, mikä vittukaan peli. 2 USBia, ja ne on tää takahuolta. Vai oliko edessä USBia? 2 USBia ees ja 2 USBia takana, se on kai jotain uutta. Sitten toi synkronointi puttu, niin katsotaan vielä uudelleen. Onks, eikö toiko on virta? Jeps, tää on virta. Mikä hito AV? En tiedä. Jaa, saakohan sen siitäkin? Ihan vaan tommosella AV-kaapelilla. En tiedä. Sitten siinä on Kinect ja Ethernet ja 2 USB. Mallista varmaan saisi selville sen, että kuinka paljon kiintolevytilaa. Mut nyt mennään konnetsaan. Mä näytän samalla mun pelinurkkauksen. Mä laitan pienen paussin tässä. Yes. Moi. Okei, tässä tää joku soitteli taas. Katsotaan, ettei nyt tuu heti oven taakse. Mä yritän saa kerätä tekemään. Tässä on muus pelinurkkaus. Mä laitoin tuohon 3. Tää tulee niinku tällä lailla. Tässä on Mine TV. Tää 55 tuumani ja siinä on suurin piirtein käytännön. Tähän mä yhdistin plekkari ykkösen. Siitä tässä on muuten helvetin hyvä kuva. Vaikka tää dyykattu. Nyt toistaiseksi toi, mut nyt mä laitoin tän tähän pallille. Tässä mä juon yleensä kaljaa, niin mä pidän sitä pöytään. Laitetaan tölläpi päälle, niin saatte vähän osviittaa siitä. Onks tää valmiiksi? Tosiaan ihan ehjä ohjaa. Ainakin vaikuttaisi. Joo, ei se varmaan voi toimia, kun siinä ei pattereita. Hetkinen, mä laitan patterit tähän, mä tuun kohta. No niin, nyt on patterit. Tänne on joku jättänyt näköjään omat profiilinsakin.
mutta jos näette, niin tässä on oikeasti tosi hyvä kuva, vaikka ei se tässä kamerassa välttämättä siltä näytäkään. Hetkinen, palaaks toi valo? Okei. Käyntiääni. Hiljainen. Tää synkronoituu, ei tarvinnut synkronoitua. Skip sign in. Mä haluan nähdä tän konsolin. Settings. System. System. Storage. Oho! Mikä tää voi olla? Onks tää joku 100 giga? Se näyttää silti se vähemmän vaikka. Mut ei tää oo ainakaan mikään 4 gigan paskakaan. Tää on oikein hieno ostos sitten. Täällähän toi riittää ihan loistavasti. Varsinkin kun poistaa, mitä täällä on. Tää voi olla pelejäkin. Katsotaan, onko tää pelejä. My Games. Oho, mihin? Katos vaan. Onko nää ihan pelejä vai tarviiko se diski? Eikä tätä modattu mitenkään. Ei kai. Toivotaan, ettei oo pikkusen vituttaa joku satana pistää sulkee ton tilin, jos pelaat jotain. God of War 2. Täytyy testaa. Se lähtee toimimaan. Miksi niissä pelissä kuvaa? Ei kata modattu systeemi. Täytyy katsoa, että tutkii. Mut ihan hyvä, jos on modattukin, mutta sit jos sä pelaat livessä näitä, niin sun bannataan, niin se ei oo silloin. Ainakin mun käsittääkseni. Katso, kierso puoli. Mennään uudelleen katsoa mitä muuta. Täällähän pelejä. Miten tästä mennään takaisin? Tää on vaikeeta yhdenkään. My Games. Yes, yes. Mut lähinnä tässä... Nyt, tässä on tosi monta liitäntää tästä töllettimessä. Jos pystyn näyttämään. Intimiteettisuoja. Ihan hyvät niinku 3 HD. Mulla on nyt 2 HD. Ja sit mun tota komponentti mä kokeilin, että miltä Xbox 360 sillä näyttää. Se näyttää ihan hyvä. Mä en tiedä, nää on jotenkin asennettu tähän ainakin. En tiedä sitten. Pystyt pääseeks liveen vai? Tässä tietysti sekin testaa. Gears of War 2. Täällähän on hyviä pelejä. Hexix, no se on Kinect Sport Demo. Modern Warfare. Motoge. Joku 100 gigan, mä luulen, että siinä on. Se näyttää silti aina vähemmän. Science World, Gunslinger, sitä peli mulla ei olekaan. Summers, taas on demo. Dragon Rise. NHL 13. Onks tääkin asennettu? Vai onks tässä semmonen, en tiedä, pystyykö tässä asentaa CD tähän? En tiedä. Täytyy katsoa, lähtee. Oliks mulla se siellä sisään? Lähteekö tää tästä mukaan? Mulla oli se peli tossa. Ei sentään. Täytyyhän sen testaa. Tuoki, mistäs tää nyt toimii? Tosta. Aina just, että kuinka kova ääninen se on CD sisällä ollessa. Toista se näyttää hyvältä. Ok. No niin, testataan. Se lähti isses. No niin, toimi. Ui, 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 ui. Miten hiljainen. Saanko tässä suomen kieli? No saa. Mä en oo ihmettely. Suomi on jääkiekko maa. Ja jos ei saa, niin sitten kyllä alkaa ottaa aivoa.
Ai ai. Se on ihan yhtä hiljainen nyt, kun pelaisi kiintolevyltä. Tää oli hieno ostos ja löytö. Ja tää TV vasta oli kans hieno. Nyt on kyllä ollut säkäimiehiä minulla. Mulla on VHS kytkettynä siihen. Kokeilin vähän tommosia naarmusia. Mulla oli Resale, semmonen Halo Editio. Niin se olisi ollut arvokas, jos siinä koteloitu. Mä katsoin price sheet. No onks täällä mitään sisällä? Ui vittu, nyt se menee jonnekin. Mä vähän näytän nopeasti, minkälaista kuvaa se näyttää näille. Pleikkari kakko. Laitetaan toikin päin. Ei, se, ei kun siinä ei ole johtoa. Mä olisin näyttänyt, miltä se näyttää komponenttikaan. Hyvin toimii. Tosi hiljainen. Mä en nyt pysty pelaamaan tietysti yhden kerran. Jatka tallentamatta toistaiseksi. Wow. Vaihdetaan vähän kanavia. Kun mulla on nyt pleikkari ykkönen siellä päällä. Näytä vähän minkälaista. Tässä on niinku ensinnäkin saa jo ilman mitään adaptereita. Oho, siinä. Se on pleikkari ykkönen. Reading disk. Siellä on toi Drive and Destructed. Katsotaan sitä. Mä näytän vähän. Se näyttää oikeesti ihan HD-tason kuvalta. Ehkä se johtuu siitä, että on pienempi näyttö. Laitetaan tämä kaukosäädin tähän, niin näkee. Kyllä tämä pitäisi joku 29-32, mä en ole varma. Mutta se näyttää tosi hyvää kuvaa. No joo, skipata. Näytetään pleikkari ykkönen. Täältä se näyttää pleikkari ykkösen. Siellä onkin näköjään Resident Evil Uncut. Tosin se on varmuuskopio, ettei ole. Mutta oli kyllä loistava ostos. 11 euroa. Ohjain. Irtajohto. 100 gigaa mä luulen. Kiintolevyllä oleva Xbox 360e, joka on siis se viimeisin malli. Ja sitten oli vielä tämä peli, joka on. Not bad at all. Siinä joku painaa. Not bad at all. Okei, sellainen se oli. Ihan loistava myyjä. En vitsi paljastaa mitään, vaikkei ne oikeilla nimillä siellä esiinnykään. Ja sit tää oli tosi loistava löytö. Tää tölläti. Tosiaan dyykkasin sen tuosta. Siinä oli, jalusta oli irti, mä luulin, että tää ihan hajaa, kannattaako tätä viedä kotiin ja tutkia. Mutta ihan armuton näyttö sitten, kun mä pyyhin kaikki sonnat siitä poispäin. Annoin tietysti kuivua ensin, kun pikkusen oli kosteutta tullut. Niin kuin näette, niin aika loistavan tarkkaa kuvaa näyttää pleikkari ykkösestä. En tiedä, onko se joku HD, LCD, TV, mikä onkaan. Mutta hyvä kuva, se riittää. En tiedä, näkyykö teksti. Teksti. No tää nyt vähän vääristääkin tässä. Sellainen se oli. Mulla on nyt siihen liitettynä nää 4-konsoli. Tää on nyt toistaiseksi vaan tässä tuolilla. Mä laitan se luultavasti ton tilalle ja vien tän tonne toiseen huoneeseen DVD-playeriksi. Siinäkin oli semmonen ongelma tässä, että tämähän slimmi pyörittää DVD:tä, kun se aikaisempi ei. Niin tuolla komposi. Niin DVD kyllä toimi HDMI:llä, HDMI-liitännällä, mutta se ei antanut ääntä, niin nyt se antaa tuolla komponentti, mikä vittu kaapeli on. No mutta se on niinku tää kaapeli, tällainen. Oho, no nyt mä otinkin just sen. Noniin, näihin pelihektioihin tää. Oli loistavaa löytö kyllä, 11 euroa, 18 euroa posteinen. Ei voi parempaa löytöä olla.
100 gigaa, mä luulen, että siinä on 100 gigaa. Ellei, joo, 86, mä luulen, joo, 100 gigaa, sanotaan sitä. Se näyttää aina vähemmän kuin. Jee, jee, no jotain sellaista. Over and out. Hieno löyty ja hyvä töllötinkin. Ja tässä oli tää pelinurkkaus. No sittailen tässä sitten. Tässä on rotajärsimen sohva. Sitten täältä suurin piirtein mun pää on. Ja sitten mä katselen. Tässä piti säilyttää vielä vanha putki TV. Joissakin toimi jopa toi zapperi näissä flat screeneissä. Mut testasin sitä, ettei toimi. Muuten mä olisin vienyt ton varastoon ilmeisesti. Tai tonne. Joo, okei. No turhaan mä tässä enää jää. Nyt täytyy mennä, kun kohta tulee oven taakse jotain väkeä. Morjens.